Toukotyöt on hyvällä alulla. Kylvöt ovat kesken, mutta aikaisemminkin on tapahtunut jo paljon. On lannoitettu ja tehty kasvinsuojeluruiskutuksia. Tervetuloa seuraamaan, mitä Hunsan tilalla on tapahtunut. Innovaation ei tarvitse olla iso, kun se helpottaa työntekoa. Tämän kevään tuotoksena kaivinkoneen purkukouran päähän tein tämmöiset sursakkikoukut, ja jos tällä nyt sitten kuormaan joko suoraan koneeseen tai kärryihin. Melko näppärää sanoisin. No niin, sitä ollaan jännän äärellä. Koitetaan, kuinka tämä typpilannoitus nyt sujuu. Ollaan täällä kuminalohkolla. Kumina on mulle äärimmäisen hyvä kasvi viljelykierrossa. Se parantaa maan rakennetta ja on äärimmäisen hyvä esikasvi syysviljoille. Annetaan heille hieman ruokaa, jotta he lähtee kunnolla kasvuun. Aurinko paistaa ja linnut laulaa. Aamuyöstä vähän pakkasessa ensimmäiset typet levitetty myös rukiille. Mulla on populaatioruis Granat, ja se on vain sen takia, että se on paljon aikaisempi kuin hybridirukiit. Ollaan viljelty kyllä hybridiruistakin aikana tosi paljon, mutta mä koitan saada syysöljykasveja kylvöön, niin tää populaatioruis antaa ehkä pienen mahdollisuuden siihen, että tämän rukin jälkeen pystyy kylvämään syysrapsia. Ja sit mä olen sanonut, että tarpeeksi tarkka rengaspainemittari on halvin ja paras investointi maatalousrenkaisiin. Eli noi rengaspaine ilmapistoolit ei ole likimainkaan tarpeeksi tarkkoja. Tässäkin on asteikko 2 baariin asti, ja nyttenkin minulla etupyörissä muun muassa 0,6 baaria. Katsotaan miltä syysvehnä näyttää näin kevätkylväjien kynnyksellä. Tätä on nyt sitten lannoitettu ja juuri rikat torjuttu, ja nyt voidaan hyvillä mielillä vaihtaa renkaat traktoriin ja lähteä kevätkylvöihin. Se olisi kevätkylvöt kesken. Vihdoin viimein alkoi kylvöt, ja mun aikaisempiin maihin tulee nytten hernettä ja kuminaa, ja se kylvetään nyt samalla kertaa yhtä aikaa. Ja pieni kylvökoneen esittely. Tässä on tää normaali kylvälannoitin, ja tääkin on aikanaan ollut vähän protokoneen ammattikoulun aikana, niin mä sain ottaa tän tehtaalle ja pistin atomeiksi ja tein tähän erinäisiä parannuksia. Suurin silloin oli, että tuohon eteen trallin päälle siinä oli imupainen liatso, jolla mä tätä kylvökonetta täytin, mutta se on otettu nykyään pois, kun tuli ketukuormain taloon. Mutta ehkä ne kylvötekniset hienoudet on enemmänkin tuolla Vantaissa. Silloin oli vielä ihan uutta, niin mä tein tämmöiset kammet tähän, että mä saan nämä lannoitevantaat pystyy nostamaan pois käytöstä ilmaan ja pois. Ja sitten putkituksia käytännössä tuplattiin lannoitepuolelle niin, että mulla on täällä tämmöisiä Y-haaroja muun muassa, ja myös täällä vantaitten päässä valmistettiin tämmöiset Y-haarat, jotta mä saan tästä joko normaalin kylvölannoittimen tai aitosuora kylvökoneen, koska nyt mulla on niin, että tästä vivusta normaalisesti mä laitan kiertokoeasetuksen päälle lannoitepuolelle, niin nyt tästä menee toiselle puolelle menee joko lannoitteet meidän lannoitesäiliöstä lannoitevantaisiin sijoituslannoituksena, tai jos ruvetaan suora kylvämään, niin sitten me käännän vaan vivusta toisinpäin, niin lannoitteet saadaan tänne siemenvantaille. Lisäksi mä asensin silloin sileät kiekot siemenvantaille. En ole kokenut hammastukselle tarvetta, hyvin ne ovat pyörineet siellä. Ja kylvää mun mielestä todella paljon tarkemmin. Tässä alkuperäisesti on todella paljon krouvihammastus näissä kiekoissa. Sitten teetätettiin tämmöiset pinnotukset, on kovametallipinnotukset noihin vantaisiin aikana, ja ne on kyllä kestänyt hurjan paljon paremmin kuin normaalit kylvövantaat. Minulla on ruokaherneet on tuolla lannoitesäiliössä, siemensäiliössä on lannoite ja tuolla piensiemensäiliössä on sitten kuminat. Ja tällä mä koitan nyt saada yhdellä kylvällä 2 eri kasvilajia kylvettyä, ja
Samaten kun pistää herneet tonne lannoitesäiliöön, niin ne menee vähän syvemmälle, saaden vähän paremmin itämiskosteutta, ja sitten kuminat menee ihan kylvövantaisiin, niin saadaan kylvetty ne sitten tohon ihan maksimissaan 2 senttiin. Ja sitten lannoite menee myös, sit vähän myös siihen siemenriville, niin vähän niin kuin starttilannoitteeksi. Sitten minä rakensin tämän 3. piensiemenlaatikon niin säädettävä väliseinen, jotta sitten kun muun muassa starttilannoite tai jotain muuta, jota menee enemmän, niin saadaan väliseinä isommaksi, ja sitten kun tätä 3. laatikkoa ei tarvitse ollenkaan, niin se saadaan aivan vallan pois käytöstä tänne takaseinää vasten. Semmonen kylvinkone mulla. Tässä näkyy myös jo vähän tapa, jolla mä kylvän, eli mä ajan GPS:llä ensimmäiseksi viimeisen ton sisimmän päistekierroksen, se on nyt ajettu tuohon. Ja sitten seuraavaksi mä täytän tuon pellon keskustan tuosta täyteen. Ja viimeisenä mä tulen ja kierrän tätä peltoa niin kuin sisältä ulospäin noin päistekierrokset. Tällä mä koitan minimoida tallauksen kylvön päältä ja saaden tasaiset oraat tai taimet. Noniin, tässä on hyvässä vauhdissa sokerijuurikkaan kylvöt striptil kylvöön niin sanotusti. Eli tää on syysvehnän sänke käistämuokattu pelto. Ja on silloin syksyllä tavallaan niiden syysvehnien riviväliin kaistamuokattu. Ja nyt näihin muokkausratoihin mä kylvän sokerijuurikasta. Tää pinta on ihan hiukan hakattu rikki crosskill-jyrien kanssa, jotta toi kylvöyksikkö selviytyisi siitä vähän paremmin. Ja lopputuloksena on ihan ok muru tähän kylvökaistaan. Mutta tänäkin vuonna piti nyt sit vähän soveltaa, että tämäkin kaistamuokkaus tehtiin aika myöhään syksyllä märissä olosuhteissa, niin hiaisuusemmat maalajit tuolla toisella reunaa oli niin kivikovia, että ne päätettiin sitten äästää ja pinta hienontaa. Että aina ei suunnitelma A toimi, että sitten joutuu vähän luovimaan, ja tällä kertaa nyt ne kovemmat savet sitten äästettiin pintarikki. Mutta siitä huolimatta ne pystyy kepsin avulla kylvämään samoihin muokkausraita kohtiin. Sitten tarkemmin tämä tarkkuuskylvön idea, että täällä siemenet on aina sama väli, siemenväli, että nyttenkin mä kylvän tällä hetkellä, niin mä käytän hiukan tavanomaista tiheämpää taimiväliä juurikkaalla. Mulla on 18 senttiä taimiväli. Ja tästä se sokerin tuotanto alkaa. Mulla on tässä tarkkuuskylvössä käytössä tuo sama keulasäiliö, mikä mulla on myös siinä kaistamuokkaimessa ja striptil-kylvökoneessa. Sylkyn tommonen keulasäiliö, jossa minulla on lannoitteet. Sieltä ne lannoitteet puhalletaan tonne taakse. Ja itse kylvökone on ranskalainen Monosen merkkinen, vanha kuin taivas, vuosimallia 98 taitaa olla, mutta olen kyllä, ostettiin Saksasta, ihan ollut niin kuin maissin kylvössä Saksassa, ja ostettiin sen sieltä Suomeen, ja sitten se on rakennettu tänne meille sokerijuurikkaan kylvöön lähinnä ja myös öljykasvien kylvöön. No niin, tervehdys täältä syyrsapsipellolta. Tai siis ei ole enää. Täällä on vähän harmaampi meininki. Kyllä siinä niin vain kävi, että takatalvi vei loputkin hieverissä olevat syyrsapsit, ja päätin sitten lopulta, että kun oli niin kertakaikkisen tyhjää paikkaa niin paljon, niin äästettiin nämä nyt sitten kumoon ja kylvetään nyt sitten tähän uudestaan kevätrapsia. Ja tämäkin kylvö suoritetaan tarkkuuskylvönä. Näin alkoi Hunsantilan kevättyöt. Kiva kun katsoit jakson. Muista ottaa Follow Farmerin somekanavat seurantaan. Mä jatkan nyt kevätkylvät loppuun.
Heippa!